Miten läpäistä naisten testejä? Mä en toki tiedä, onko tää jäbä sinkku. I have no idea. Yleensä ne tuppaa olemaan, jotka neuvoo eniten. Ei valmentajan tarvii osata pelata tai jotain. Miten se nyt ikinä menikään? Otas noin tohon noin. Tämmönen kaveri. Velivoima. Velivoima. Käydäs vilkaisen, kuka velivoima on. Lisätietoa tästä kanavasta. Kanavalla ei ole lisätietoja. 117 tilaajaa. Ja 11 videoa, vai mitä mä näin. Mitäs täältä löytyy? Miksi meidät ovat jumissa epävoimaantuneita? Plus velivoiman story. Tarvitseeko olla maskuliininen? Maskuliisuuden puute, deittailu, parisuhteet, itseisarvo versus seksuaalinen markkina-arvo. Pohdintaa rahasta, fiit, Miikka Peuravirta. Vilmi Lehtonen, maskuliiniarkkityypit ja miesten siirtymäriitit. Vihan rooli voimaantuneen miehen arjessa. Miten kyky dominoida vaikuttaa miehiin? Mies 2.0 spesiaali Suomen uuden maskuliisuuden äärellä. Benjamin Ahlblad. Vittu mikä nimi, ei toi oikein nimi. Reilen keskustelu menestyksestä ja omien haasteiden ylittämisestä. Miesten häpeä taakka vieraan Tiro Suhonen ja Viljami Lehtonen. Miten läpäästä naisten testejä? Tää on viimeisin. Tää on viimeisin, mikä on tullut. Ja me katsotaan tää nyt. Me halutaan tietää. Onko päivänä imurointi? Ei ole. Ei ole imurointi. Oho. Se, että joku on epävarma, on vaan aika halpa argumentti ja tulee fiilis, että ei oikein muuta sanottavaa. Mä en tiedä, oliko se viittaus siihen, että minäkin sanoin epävarma vai vastaus jollekin muulle. Mutta niin jos oli mulle vastaus, niin huomion arvosta lienee, että mulla on paljon muutakin sanottavaa kuin pelkästään epävarma. Mä käytän epävarmaa statementtina, jonka mä aina kyllä kykenen perustelemaan. Nämä tyypit on aina date-jumalle, tietää kaiken rahasta, siitä miten maailmaa katsotaan, miten ihmisiä kohdellaan, silti ne on aina yksin tekemässä noita videoita. Niin, tai sitten niiden poikakavereiden kanssa. Nyt alkaa näyttää niin raskalta sisällöltä, että varmaan pakko poistua, inhon alfa-vaikuttaja, koska olen alfa, hahaa. No niin, et ole enää, et ole anaa, annoit alfalle periksi. Nyt saat beta. Mut hei, katotaas mitä tää on. Hyvät naiset ja herrat, lähen herrat. Tänään puhutaan naisten paskatesteistä. Mitä ne on, miksi naiset tekee niitä, paskatesti. Miten me voidaan oppia tunnistamaan niitä ja läpäisemään niitä. Eli tosiaan mun nimi on Miiska van Rentrichem, velivoiman perustaja, ja mun missio on auttaa miehiä eheyttää oman suhde maskuliinisuuteen, muihin miehiin ja Mä en voi uskoa, niin kuin tää on parodia omasta itsestään. Missio on auttaa miehiä eheyttää oman suhteen. Tää on parodia omasta itsestään. Maskuliinisuuteen. Sä oot silleen, maskuliinisuus, mä haluan palauttaa miesten kokemuksen maskuliinisuudesta. Ja sit sä näytät meille miehiä painimassa alusvaatteisilla. Tää oikeastaan tuntuu parodialta. Mä en voi uskoa, että tää on aito video. Kauheita. Muihin miehiin ja masteroida dynamiikkoja naisten kanssa. Eli aloitetaan perusasioista. Kaikki romanttiset ja seksuaaliset impulssit perustuu lisääntymiseen. Kaikki. Vaikka me ei tehdä lapsia, vaikka me ei olla perustamassa perhettä. Niin... Meina sen yleisesti kuulee usein epävarma short dick energy. Joo, se on totta, sitä kuulee, että sitä heitellään paljon, mutta niin kuin aina niiltä ihmiset voi kysyä perusteluja kanssa. Noi tuppaa ole enemmän tuommoista nimenomaan niin kuin somen kommenttidiskurssia, missä ei välttämättä perustella hirveän paljon, ellei erikseen pyydetä. Suosittelen, jos joku sanoo, että joku on epävarma, niin kysykää minkä takia. Siinähän se sitten näkee. Niin meidän luonto on ohjelmoitu lisääntymään, ja se on mihin kaikki meidän romanttiset ja seksuaaliset impulssit perustuu. Ja jos mietitään naisten ja miesten välistä dynamiikkaa lisääntymiskontekstissa, niin kautta historian aina raskana oleminen ja pienen vauvan kanssa oleminen Anteeksi. Ja seksuaaliset impulssit perustuu. Anteeksi, tämä sanoo, että kaikki meidän seksuaaliset impulssit perustuu lisääntymistarpeeseen. Se ei pidä paikkaansa.
Ensinnäkin, okei, anteeksi, mä aloitin väärin. Citations needed, lähteet. Kaikki meidän seksuaaliset impulssit perustuu lisääntymiseen. Lähteet, perustele ja näytä toteen. Mä takaan, että silloin kun mulla on semmoinen fiilis, että mä haluaisin, että joku imis mun kullia, se ei ole impulssi, joka liittyy lisääntymiseen. Mä takaan, että se liittyy siihen, että mä tykkään siitä, miltä se tuntuu, kun joku imee mun kullia. Hyvin yksinkertaista. Ei. Minkä lisäksi? Se laitetaan sille linjalle, että mitkä tarjoavat nämä impulssit. Sillä ei ole mitään merkitystä, mistä ne impulssit edes tulee. Sillä ei ole mitään merkitystä, mistä ne tulee. Me ei tehdä mitään tiedolla, mistä se tulee. Ne on impulsseja, mitä meillä on siitä huolimatta. Jos mietitään naisten ja miesten välistä dynamiikkaa lisääntymiskontekstissa, niin kautta historian aina raskan oleminen ja... Olin kerran treffeillä, nainen kysyi, että 2 × 2 on mitä? Ja kysyi sen helvetin jäniskettumies kyssärin. Lähin hävinneenä kotiin, taas, että naiset on liian vaikeita mulle, onneksi on näitä tyyppejä. Anteeksi, mikä ihmeen... Jäniskettomieskyssäri. Mikä ihme? Mikä ihme toi on? En ole elässäni kuullut. Ja pienen vauvan kanssa oleminen on hyvin haavoittunut tilanne naiselle. Se ei ole pärjännyt luonnossa yksin, right? Ja luonto on... Kukaan ei ole pärjännyt luonnossa yksin, piste. Ihmiset eli kommuuneissa. Kukaan ei pärjännyt luonnossa yksin, ei mies, ei nainen. On aina ollut hyvin karu ja elämä... on 99,9% meidän lajin olemassaolosta ollut hyvin karu, joten naiset on kaivannut kokea, että me pystytään pitämään heistä huolta. Ja kyllä, silloin kun asia oli näin. Silloin kun naiset tartti miehen ja yhteisön turvaa, se on totta, silloin naiset on kaivannut sitä turvaa. Tänä päivänä naiset enää kaipaa sitä turvaa, koska sitä turvaa enää tänä päivänä tarvitse antaa. Me enää tapella niiden karhujen kanssa. Mikä on sun pointti, kaveri? Meidän jälkikasvusta huolta karussa maailmassa. Joten naiset on kaivannut kokea, että meidän maskuliinisuus on kyvykkäämpi kuin heidän. Me pystytään pitämään asioista huolta, me pystytään suojelemaan. Niin kuin meidän yli ei voi kävellä, meillä on kyvykkyyttä, me pärjätään maailmassa ja me ei olla pehmeitä väsyköitä. Ja paskatesti on alitajuinen tapa. Oletko sä niin kuin jäbä oikeasti vaan keksinyt tälle nimen itse, paskatesti? Niin kuin oikeasti, sä oot keksinyt itse nimen paskatesti. Miksi sä oot käyttänyt vähän mielikuvitusta? Ainakaan mä en ole ikinä kuullut termiä paskatesti tässä kontekstissa ennen tätä. Mä oon saattanut yläasteen sanoa, että vittu mikä paskatesti, kun piti 5 minuutissa laskea 100 kertolaskua. Silloin mä saatoin ajatella, että tää on paskatesti. Niin kuin oisit käyttänyt mielikuvitusta, my guy. Testata, että onko meistä mihinkään. Koska jos nainen pystyy kävelemään yli, niin miten hän voi kokea turvaa meidän kanssa? Jos niin kun me ei osata pitää puolia edes hänelle, niin sitten hän kokee alitajuisesti olevansa kyvykkäämpi kuin me, tai hän kokee... Lähteet. Että me ei olla hyvä vaihtoehto, kenen kanssa lisääntyä. Muistutus. Kaikki romanttiset ja seksuaaliset impulssit perustuu lisääntymisimpulseihin. Lähteet. Okay. Eli naiset tarvitsee turvaa ja he testaa meitä, että lähteet. Pystytään me luomaan sitä. Heillä on lähteet, my guy. Ei ole niin vaikeaa. Lähteet asialle. Loginen tarve tietää. Opperosku uhkailee mua sen livessä. Anteeksi, mitä on meneillään? Miksi Opperosku uhkailee sua sen livessä? Mä haluan tietää. Että me pystytään luomaan hänelle turvaa. Hänelle, meille ja meidän vauvalle. Joten paskatestit on tapa naiselle testata tätä. Konkreettisella tasolla se on jonkin sortin sohasu. Se voi olla sana, se voi olla teko, se voi olla käytännössä ihan mitä vaan, jonka tarkoitus on saada meistä reaktio. Testata, miten me reagoidaan johonkin tilanteeseen. Homoseksuaalisuus on sairasta ja luonnotonta. Sekä homot että lesbot ovat mielisairaita ja... sinne meni. En kerännyt lukea. Olisi mielenkiintoista kysyä tuolta jäbältä, mitkä on ne konkreettiset asiat, jotka tuo naiselle turvaa. Ehkä se tarjoaa ne. Tässä on meillä taas vielä, ollaan vasta alussa kuitenkin. Periaatteessa laittaa meidät vähän jännitteen alle, vähän tönäästä meitä ja katsoa, miten me reagoidaan. Ja jos me Osku puhuu, että se voisi pitää livekeikan sanoen, että mulle pitäisi kyllä maksaa, että tulisi katsoa sellaista. Ja nyt se uhkaa vetää Olli Bärin vaimon levyksi. Rikosilmoitus, kulta. Tee rikosilmoitus. Laiton uhkaus.
loukkaannutaan tai murennutaan tai alistutaan tähän testiin, niin sitten me ollaan feilattu testi. Eli paskatestit konkretian tasolla. Parhaillaan siinä on humoristinen viba. Se on vähän niin kuin flirttailu henkistä jopa, ja on hyvä niin kuin ymmärtää, että jos vieras nainen paskatestaa sua, niin se menee samaan kategoriaan kuin flirttailu. Että hän osoittaa tavallaan olemassa kiinnostunut susta. Hän testaa, että okei, kantsiks mun tutkii tätä yhteyttä. Tämä mies kiinnostaa mua, mä testaan vähän, että kantsiks mun olla kiinnostunut hänestä. Right? Ja se voi olla jotain niinkin simppeliä kuin joku verbaalinen sohasu, joku leikittelevä dissaus, joku kommentti sun ulkonäöstä tai jostain, mitä sä teet, tai joku komento, saattaa komentaa sua, että mene tohon, tee näin, istu tähän, whatever. Tai sitten voi olla joku teko. Mä oon jo ikinä nainen komentanut tekemään yhtään mitään, ellei ole kysymys mun äidistä. Mun äiti on komentanut mua kyllä. Ja mun toinen isosisko on kans komentanut. Kukaan muu nainen ei ole ikinä komentanut mua. Tekee jotain ja katso, miten sä reagoit siihen. Esimerkiksi jos treffeillä tai klubilla tai missä ikinä sä satutkaan nyt vuorovaikuttamaan jonkun naisen kanssa, jos hän alkaa puhua jonkun muun miehen kanssa, se ei välttämättä ole paskatesti, mutta se voi olla. Katso, miten sä reagoit siihen. Kun taivas on rajana, mitä se voi olla? Se voi olla ihan mitä vaan, jonka tarkoitus on katsoa, miten sä reagoit siihen. Mutta seuraavaksi katsotaan konkreettisia esimerkkejä tilanteista, mitkä voi olla paskatestejä ja miten niihin kannattaa reagoida, miten niihin ei kannata. Veli voi, mä tuun juttelemaan mun kanssa. Reagoida. Yleensä paskatestit tapahtuu ennen kuin on ollut mitään seksuaalista yhteyttä. Kyllä, myös parisuhteen sisällä voi tapahtua paskatestejä, mutta se on yleensä merkki siitä, että on ehkä tapahtunut jotain, mikä on aiheuttanut sun kumppanissa sen, että kunnioitus on laskenut vähän tai luottamus on laskenut vähän. Ehkä sä oot tehnyt jotain tai ollut tekemättä jotain, millä sä oot menettänyt vähän hänen kunnioitusta ja hän saattaa vähän paskatestissa. Toki on myös olemassa ihan vaan huumoria ja tämmöistä niinku banter läpänheittoa ja se on aina paskatestejä. Right? Ehkä se on vähän veteen piirretty viiva, niin kuin mä sanoin, joskus se voi olla jopa tosi hauskaa. Joskus se voi olla jopa tosi ikävän tuntuista, ilkeetä ja itse. Voitko mennä asiaan ihan oikeasti? Niin kuin me ymmärretään, että tämä rakentaa tätä aihetta nyt niin, että se voi perustella tämän saatteen jälkeen, voi perustella tämän sillä, että kaikki, mitä nainen tekee, on potentiaalisesti paskatesti. Se on niin kutsuttu argumentti, jota ei voi kumota. Se on se, mitä tässä rakentaa. Kun nainen pyytää tuomaan lasin vettä, niin se voi olla paskatesti, mutta se ei välttämättä ole. Kun nainen pyytää petaamaan sängyn, se voi olla paskatesti, mutta se ei välttämättä ole. Kun nainen huutaa sulle vitun idiotti apina, niin se voi olla paskatesti tai sitten se ei ole. Itessään ehkä red flagi naisesta, jonkin sortin paskatestit, jos joku nainen tekisi mulle jotain näistä esimerkkejä, mitä mä tuun kertoa, mitkä on niinku oikeita esimerkkejä, mitä mä kuullut esimerkiksi asiakkailta, niin mulla menee semmoisen kategorian, että joku nainen tekisi mulle noin, niin se olisi mulle siinä. Right? Mä ei tulisi seuraavia treffejä, mä sanoisin hänelle, että mitä helvettiä, jne. Right? Ei se meinaa, että meidän pitää toleroida ihan mitä vaan. Mutta on hyvä ymmärtää, että on olemassa tämmöinen konsepti kuin paskatesti, ja se on tärkeä ymmärtää. Ja tämän videon jälkeen sulla on myös konkreettisia työkaluja ja periaatteita, millä no, sä voitko please jo antaa niitä läpi, koska jos on mies, niin sä varmaan ymmärrät. Mä jotenkin mielessäni kellaiset paskatesti on se, että kun ekaa kertaa käy toisen luona paskalla ja katsotaan, miten toinen reagoi. Niin kuin toi on, mitä mä itsekin ajattelisin, että deittailukulttuurin paskatesti olisi nimenomaan toi. Tai jäbää 100% oli ostamassa Bella Delphinen kylpivettä, mutta oli loppu. Pieni tönäsykin riittää tiputtavan reunukselta. Jokar. Joo, me muijat suuntellaan näitä paskatestejä keskenään ja sitten hihitellään, kun ne ei tajua. Jep. Niin kuin me ymmärtäisi, että kaikki testaa suhteita. Kaikki testaa parisuhteita, kaverisuhteita, perhesuhteita. Se on jotain, mitä kaikki tekee, ei pelkästään naiset. On hyvin tyypillistä, että jos on joku aihe, mikä sua ehkä vaivaa, niin sä testaat sitä, että kuinka kiinnostunut sun kumppani on vaikka sun asioista. Onko sun kumppani oikeasti valmis auttamaan sua ilman mitään etua itselleen? Nämä on testejä, mitä kaikki tekee. Se on vain jotain, millä me testataan ihmissuhteen syvyyttä, ihmissuhteen vakautta, luotettavuutta. Se on jotain sellaista, mitä kaikki tekee. Se ei ole mikään sellainen, että naiset tekee paskatestejä. Niin kuin miehet tekee niitä ihan yhtä lailla. Sä tiedät, että kunnioitus on hyvin tärkeä
inhimillinen perustarve, right? Ja varsinkin, niin kuin, jos haluaa mitään vetovoimaa ihmisten väliin, niin siinä on pakko olla kunnioitusta. Jos nainen ei kunnioita sua, niin siinä on hyvin vaikea olla mitään vetovoimaa. Okei, mutta nyt niihin esimerkkeihin. Eli konkreettisia esimerkkejä paskatesteistä voi olla vaikka, jos nainen dissaa sun autoa, esim. Mitä sit se nainen on vaan kusipää? Miten, anteeksi, saanko mä esimerkin lisäksi perustelun, miten se on paskatesti? Jos nainen alkaa vaan dissaa mun autoa, niin mä oon vasta mieltä, että se on paska nainen. Vittuuks dissaa mun autoa? Mä toivon, että sä perustelet, miksi se on minkä takia sä käytät sitä esimerkkinä. Mä oon konkreettisesti kuullut esimerkiksi asiakkaalta, että nainen oli sanonut, että mun mummolla on samanlainen auto. Toi on ilmiselvä paskatesti, katsoa miten sä reagoit. Siinä on, se on huumoria, se on leikittelevää. Kyllä, kun tutustutaan, niin silloin lasketaan leikkiä ja katsotaan, että onko toisella miten hyvin yhteensopiva huumorintaju. Mä en ymmärrä, miten se on paskatesti, kun näin tehdään. Mutta joku saattaisi loukkaantua tosta ja se olisi tosi iso turn off ihan kelle vaan naiselle. Jos se loukkaantuisi tosta, se olisi tosi iso turn off. Jos joku nainen haukkuu mun autoa ja mä oon sitä mieltä, että se ei ole ok. Jos joku nainen haukkuu mun autoa, mitä mulla toki ei ole, niin se on mulle turn off. Paskatesti. Se on minun paskatesti naiselle, haukutko mun vitun rumaa autoa. Joku toinen tyypillinen paskatesti voisi olla, jos sun kumppani vähän komentaa sua, right? Leikittelevä, pieni katsaus, että ootko sä vielä, onko sulla särmää, kunnioitat sä ittees vai voiko hän pompotella sua, tossuttaa sua, right? Naiset ei halua, että ne voi tossuttaa sua, okei? Okay? Se voi olla joku kommentti sun ulkona. Niin kuin riippuu naisesta, tietysti. Niin kuin parisuuden ja ihmisuuden dynamiikat poikkeaa yksilötasoisesti. Et jotkut naiset kyllä haluaa pompotella. Se on, koska kaikki naiset ei ole hyviä tyyppejä. Näistä. Tai sitten se voi olla jonkin tyyppinen ansa. Esimerkiksi nainen saattaa sanoa treffeillä, että nyt ollaankin jo paska ansassa. Mä maksan mun oma osuuden. Sitten jos sä annat hänen maksaa oma osuuden, niin sitten hän saattaa ajatella, että ootpa se halpa. Tai jotain. Tai sitten se ajattelee, että mä ostin mun oman kahvin, koska mä oon aikuinen vitun ihminen. Ja aikuinen ihminen voi ostaa oman kahvinsa. Niin kuin toki joku voi testaa, mutta niin kuin mä oon se deittailukulttuuriin vastaan puhuva ihminen kerta toisensa jälkeen, jos joku nainen suuttuu mulle siitä, että se maksoi sen oman kahvin, niin mä sanon jälleen kerran, että paska nainen. Mees nyt vittuu siitä. Jos se vittu aikuinen ihminen voi omaa kahvia ostaa, niin mees nyt vittuu siitä. Jälleen kerran, niin kuin kuten sanoisin, tää on yhtä lailla niin sanottu paskatesti toisinpäin. Right, taivas rajana. Ja mä en halua, että sä saat tästä videosta jonkun oppikirjan, että nämä on paskoja testejä ja nämä ei, vaan että ehkä sulla herää jonkin sortin kompassi, että naiset tarvii turvaa, ne tarvii pystyä kunnioittamaan sua. Kaikki tarvii turvaa. Niin kuin jälleen kerran, sä hoet tämmöisiä asioita, mitä kaikki ihmiset tekee, mitä kaikki ihmiset kokee, mitä kaikki ihmiset tarvii. Ja niin kuin ainoa syy, minkä takia ei voi sanoa, että sä oot väärä, se johtuu siitä, että totta kai nainen tarvii turvaa, kaikki naiset tarvii turvaa, aivan yhtä lailla kuin kaikki miehet tarvii myös turvaa. Kaikki tarvii turvaa, sukupuolirajojen yli, tämä ei ole mikään vaan naisiin kohdistuva juttu. Myös miehet kaipaa turvaa, myös sinä kaipaat turvaa. Sen takia sä oot kasvattanut pikkusen partaa ja pikkusen lätsää, koska sä saat turvaa siitä, että sä näytät enemmän mieheltä, kuin mitä sä näyttäisit ilman lätsää ja ilman partaa. Me kaikki tarvitaan turvaa. Kaikki me pyritään se, että meillä on turvallinen olla, ei pelkästään naiset. Ja ne tulee testaa sitä varsinkin kohtaamisen tai parisuhteen alkuvaiheessa, varsinkin. Ja ehkä parisuhteen sisällä, mutta myös vähän leikkisessä kontekstissa, right? Ja sun pitää kehittyä tutka ja kompassi sille. Koska jos sä menetät kunnioitusta, sä et läpäise paskatesteihin, niin ne panokset tulee myös nousee. Ja niistä testeistä tulee paljon hurjempia. Mulla on ollut asiakkaat. Mitä vittua sä jäbä selität ihan oikeesti? Jos sä et läpäise paskatestiä, niin panokset kasvaa. Niin kuin sä opetat tässä nyt vaan ainoastaan miehille, että älkää kunnioittako itteenne. Jos nainen, sä opetat tässä miehille, että kun nainen kohtelee sua huonosti, niin yritä silti päästä sen naisen suosioon, vaikka se on selvästi vitun kusipää. Niin kuin minkä takia sä haluat kasvattaa miehistä itse tunnottomia, heikkoja, niin kuin legit jalkarättejä? Minkä takia sä haluat tehdä niin? Jos nainen on perseestä, niin mies voi sanoa naiselle, me vittu, eikä yrittää päästä jotenkin kaivautumaan tämän naisen kainaloon silleen,
minä tiedän, että sinä haukut minua jatkuvasti, haukut minun autoa, haukut minun äitiä, haukut minua, mutta se on vain paskatesti, kyllä minä sen kestän. Niin kuin, miksi sä haluat, että miehillä on vaikea olla? Kaiti, jolla on ekstri... Olli, laitetaanko me valttu pois, laittakaa vaan. Meijää, keissejä, paskatesteistä, jotka lähtee aivan käsistä, koska siinä on 4-5-6 vuotta taustaa ei-läpästyistä paskatesteistä. Mies on ollut ihan kilttimies syndroomassa ja vaan niin kuin alistunut ja niin kuin taipunut kaikkeen. Ja sitten ne panokset on noussut oikeasti niin kuin emotionaalisen, melkein fyysisen väkivallan niin kuin tasolle, koska se nainen vaan haluaa koko ajan, että hei, oot sä siinä? Miksi mä voin kävellä sun yli? Herää nyt. Kuulostaa taas siltä, että mä sitä ei kohdata ihmisenä, vaan kävelemme värkkinä. Kyllä. Ymmärretään se, mitä tää haluu rivien välistä opettaa, on, että tässä on sulle muutama steppi, millä sä oot pilluun. Jos sä oot valmis aivan täysin laiminlyötäväksi ja pyyhkimään naisen perseen, niin kyllä se sulle pillu antaa jossain kohtaa. Niin kuin se on se, mitä tää opettaa, sanomatta, että tämä on se, mitä minä opetan. Niin kuin pillustaan tässä puhutaan, ei naisesta. Näin saat pillua, vaikka nainen olisi vittupää. Tai se on se, mitä tässä opetetaan. Ei, tässä ei opeta todellakaan miehille itsekunnioitusta. Tässä opetat miehiin luopumaan itsekunnioituksesta. Että niin kuin tyyli alkaa läpsiä sua naavaa, että kunnioitat sä itteesi, right? Niin kuin sen tasosta, että leffa illan aikana aletaan tekstaa Excelle, joka on niin kuin tosi, tosi raju. Abisti tuossa vaiheessa niin kuin paras tapa läpäistä pasketeista ja niin kuin erota, right? Tai... No shit. Itse olisin jättänyt tämän orastavan suhteen jo muutama viikko aikaisemmin, toisin kuin sinä, koska sinä et kunnioita itseäsi käsittämättä. Tai uhkailla deittailevansa muita miehiä, jos äksyt se. Miksi vitussa oot edelleen naisen kanssa, joka menee näin pitkälle? Niin kuin, tämä kertoo susta aika paljon. Miksi sä oot naisen kanssa, joka käyttäytyy tälleen? Niin kuin, jos tää on nyt se vihdoin tässä kohtaa sanon, että meni liian pitkälle. Mulle riittää, kun mä tutustun uuteen naiseen. Toki olen naimisissa, en enää hirveästi tutustu romanttisessa mielessä naisiin enää tässä kohtaa elämääni. Mutta niin kuin, minulle on riittänyt se, että naisesta on tullut mulle vaan huono viba, niin mä oon ollut sille asia selvä. Jatketaan elämää. Minkä takia tarvit orastavassa suhteessa jonkun erityisen syyn olla silleen, no ei, tästä tämän mä nyt luovutan, ellei se ole se, että sä oot epätoivoinen ja haluat vaan pillua. Silloin tää on ymmärrettävää. Ja ymmärretään, että jälleen kerran tää on se, mihin tää koko tää opetus perustuu nimenomaan siihen, että kunhan pillua saisi. Right. Toho ei ole mitään muuta läpäisy, joku lähe menee, right? Jos sä kunnioitat itse yhtään, niin sä et ota tolle paskan vastaan. Mutta sä kannatat kuitenkin ottamaan kaiken paskan vastaan tohon asti. Jos random nainen, johon mä just tutustunut, haukkuisi mun autoa, todetaan vittu mun mummon autolta, niin mä sanoisin, että okei, haetaan ne takeaway kahvit, kävellään Töölölahden ympäri ja sitten kotiin, ja sitten me ei enää olla tekemisissä. Koska minkä vitun takia mä alkaisin viettää aikaa naisen kanssa, jonka eka juttu on alkaa haukkua mun autoa. Niin kuin aivan käsittämätöntä. Esimerkki siitä, että miten niin tämä testaa... Niin oikeasti opettaa miehiä vaan ole kunnioittamatta itseään. Epätoivoisia. Kunhan nainen jaksaa olla minun kanssaan, mutta kyllä minä kunnioitan itseäni. Kun se alkoi tänään 4. kertaa laittaa Excelle viestiä, kun mä istuin vieressä, niin mä sanoin, että nyt riittää. Jep, todellista itsekunnioitusta. Meninkin voi eskaloitua, jos nainen ei tunne, että sä oot siinä, sulla on mitään selkärankaa tai palleja, hän pystyy kävelemään sun yli ihan miten sattuu, vasemmalta, oikealta, keskeltä, yli, alivai. Niin mutta sun opetukset on ne, jotka johtaa siihen, että nainen pystyy tehdä näin. Ja sunkin lopullinen ratkaisu siihen on erota. Sun lopullinen ratkaisu tähän ongelmaan on erota. Sä eka opetat, että hyväksykää se tehdä ylikävellään. Mut sit kun se menee liian pitkälle, niin erotkaa. Se on se tasatarkka, mitä sä oot tässä opettanut. Niin tää on vaan niinku alleviivatakseen pointtia, että naiset kaipaa tuntee sen kunnioituksen, kaipaa tuntee, että sä oot siinä, sun yli ei voi kävellä. Ja ne tulee testaamaan. Ja se voi olla ihan mitä vaan. Okei, eli mitä konkreettisia työkaluja sä voit ottaa, että jatkossa sä pääset paskatesteistä läpi. Mitä ei kannata tehdä? Niin kuin mun vastaus tähän on, että älä hyväksy sitä, että sua testataan. Niin kuin mun mielestä tähän ainoa vastaus on se, että jos sä huomaat, että sua aletaan testata, niin älä alistu testattavaksi. Jos joku alkaa haukkua sun autoa ja sä oot silleen, että se testaa mussa jotain,
niin minkä takia sä hyväksyt sen? Ainoa, mitä tämän voi sanoa, on, että älä hyväksy, jos joku toimii tälleen. Se on tosi vastenmielistä käytöstä. Miten pääset niistä läpi? Miksi täytyisi päästä läpi? Vittu, meri on täynnä kalaa, vaan miten se sanottiinkaan vanhaan aikaan? On käynyt ilmi, on alistua, taipua, totella, right? Sä feilasit testi. Jep. Toinen on suuttua. Jos sä suutut siitä, että se haukku sua mikkihiireksi tai whatever, right? Jos sä oikeasti loukkaannut, niin monessa tapauksessa sä myös feilasit paskatestin. Poikkeuksena noi hurjat esimerkit, mistä mä äsken... Incel-settiä, kyllä, 100% kyllä. Puhuin. Jos nainen oikeasti tekee jotain, joka ei oikeasti ole ok, niin obviously sun... Abisli, sä saat suuttua ja jopa sun kannattaa suuttua, right? Se on ihan niinku... Mut tähän asti sä oot sanonut, että niin ei kannata tehdä. Jos joku haukkuu mun autoa ensi tapaamisella, miksi mä olisin silleen, että niin kuin mä hyväksyn tän? Miksi mä hyväksyisin sen? Normaali, sä saat pitää... En enää oikein tajua, mistä edes puhuu. Joo, tää on paljon pahempaa kuin mitä mä odotin. Tässä ei ole mitään johdonmukaisuutta. Estäs huolta ja please pidä, you know? Älä niinku toleroi mitä vaan. Ja niin kuin mä sanoin... Niin jotkut asiat on myös semmoisia, jotka olisivat mulle itselle niin iso red flagi, jos treffien aikana nainen flirttailee joillekin muille miehille, koska haluaa testata, miten mä reagoin, niin ei tuu toisiin treffeihin, mä lähden menee. Okei, joo, varmaan pätee kaikkiin. Niin kuin mä veikkaan, että about kaikki varmaan toimisi samalla tavalla. Voitko sä nyt antaa meille niitä välineitä? Right, mä kunnioitan itteni. Niin on juttuja, mitä sun ei tarvii toleroida, mutta kevyt mielistä leikkisää, pikku bänteriä, niin jos sä loukkaannut, niin sä feilat paskatesti, right? Sitä kutsutaan huumoriksi. Leikkimielen banter. Sitä kutsutaan huumoriksi. Se on osa ihmisten välistä, ihmisten keskinäistä viestintää. Huumori on osa sitä. Mutta jos sä koet, että tää huumori menee liian pitkälle, ja sä oot närkästynyt siitä huumorista, joka menee liian pitkälle, kuten vaikka se auton haukkuminen, niin siinä kohtaa sä et läpäise paskatestiin, vaan sä sanot naiselle, että hyvää loppuelämää. Toivottavasti et hauku muiden miesten autoja ekolla treffeillä. Niin kuin ihan tämän koko pointti tässä on, että niin pitkään kun se on kevyt mielestä huumoria, niin kaikki hyvin, ja sit vaan laske leikkiä sen kanssa, muuten se on siinä. Muuten jätä se sika. Tällä videolla ei ole pointtia. Koska sit sä vaikutat sillä, että sä oot... herkkänahkainen, niin kuin sä et ole itse varma, sä et itse tietoinen, you know, sä et kestä pientä vitsiä, okei? Okay? Eli ne asiat, mitkä saa sut läpäisee paskatestin, on, että sä pystyt osoittaa, sä kunnioitat itseäsi, sulla on selkäranka, sulla on palleja, sä et anna... Miten? Voit sä antaa esimerkkejä? Tän naisen kävelys yli. Ja kun sä opit läpäisee paskatestejä, niin sä myös alitaisesti demonstroit, että sulla on älyä, sä oot tarkkaavainen, sä et ole tyhmä, sulla on tilannetaju, sä ymmärrät, mitä tapahtuu, ja sulla on karismaa särmää, you know, sä pystyt heittämään niin kuin pallon takas. Yes. Eli äsken... Niin kuin me tullaan tässä oikeasti siihen, että niin kuin, kun mä sanoin alkuun, että miksi on paskatesti, miksi ei ole vaan se, että se nainen on kusipää. Miten voi olla paskatesti, että ekolla treffeillä nainen menee flirttailla jonkun toisen miehen kanssa? Miten se on paskatesti? Mitä sä testaat siinä? Se on itsestään selvää, että siinä kohtaa vastaus on, että älä enää vietä aikaa tämän naisen kanssa. Siihen ei ole muuta vastausta. Tämän periaatteen mukaan, jos sä hyväksyisit sen, niin sä läpäsisit paskatestin, mutta se olisi silti huono juttu myös tämän tyypin mukaan. Joten mä en oikeasti ymmärrä nyt yhtään, mikä vittu tämän videon pointti on. Äsken me käytiin läpi, mitä ei kannata tehdä. Nyt käydään läpi... Me ei käyty läpi, mitä ei kannata tehdä. Me ei käyty läpi sitä, mitä ei kannata tehdä. Sanoit, että älä hyväksy, jos sä flirttailee muiden miesten kanssa. Se on se, mitä sä sanoit. Sä et sanonut mitään muuta. Sä et sanonut, mitä ei kannata tehdä. Sä et sanonut mitään muuta. Kun et sit, kun menee liian pitkälle, niin älä hyväksy. Se on ainoa, mitä sanoit. Periaatteita, mitä kannattaa tehdä. Ensimmäinen periaate ei päde niinkään parisuhteisiin, vaan pätee niin kuin naisiin, jonka kanssa et ole parisuhteessa. Jos sä ymmärrät, että paskatestaamalla, sanomalla jotain ilkeää tai whatever, niin oikeasti nainen osoittaa kiinnostusta suhun, niin sit sä et ota sitä niin henkilökohtaisesti ja sä et loukkaannu. Se on ensimmäinen periaate, josta saattaa olla jotain hyötyä. Toinen periaate, mikä tulee auttaa sua, on
huumori, right? Ja ehkä käsi kädessä... No shit. Okei, anteeksi. Kolmas on panosten nostaminen. Eli jos nainen haukkuu sua mikkihiireksi, niin sen sijaan, että sä loukkaannut tai suutut, niin sä voit hypätä huumoriin ja nostaa panoksia esimerkiksi imitoimalla mikkihiirtä. Tai sit sä voit nostaa panoksia. No nainen sanoo, sä oot kyllä yksi mikkihiiri, ja sä sanot silleen, että joo, mut sä oot ihan vitun ruma. Siinä on sulle panokseen nostamista. Miten sä alat imitoida mikkihiirtää panokseen nostamista? Sehän on nimenomaan sitä, että se nainen kävelee sun yli. Nainen sanoo sua mikkihiireksi, mikä niin kuin, millä tahansa mittarilla on haukkumista. Millä tahansa mittarilla mikkihiireksi sanominen on haukkumista. Ja sun vastaus on imitoida mikkihiirtä. Jäpä, onko tää jotain, mitä sulla on käynyt? Ja nyt sä yrität perustella itsellesi, minkä takia se, kun sä imitoit sille randomille, ittees pidemmälle naiselle mikkihiirtä, että miksi se olikin hyvä juttu. Onko tää jotain, mitä sulle käynyt? Onko sulla trauma tästä aiheesta? Tää on 100% sitä, että nainen kävelee yli. Otat mikkihiiri äänen ja sä heitit jonkun läpän, right? Vaatii tilanne tajuu, vaatii... Vitu mikkihiiri. Joo, ite oot vitu ruma, vitu hessu, opo. Sulta jotain kyky olla hauska, jne. Okei, tuo voi olla vaikeeta monelle... Mut ei minulle. Minä imitoin mikkihiirtä onnistuneesti. Tiedät, että toi periaate siitä, että okay, jos nainen dissaa sua, niin sä voit nostaa panoksia dissaamalla itteesi lisää. Ei tavalla, että sä alistat itse. Nainen haukkuu sua ja saat haukkuu itteesi. Mikä vittu sua jätkä vaivaa? Nostat panoksia haukkumalla itteesi lisää, kun nainen on haukkunut sua. Mikä sua vaivaa? Itteesi vaan tavalla... jolla sä vaan lähdet mukaan siihen läppään ja et loukkaannut tai jäädy, vaan nostat panoksia. Right? Se demonstroi, että sulla on itsevarmuutta, sä et ole niin... Mitä nainen sanoo mulle, Olli, sä oot läski, ja mä vastaan, että jep, mä oon läskimpi kuin sun faija. Onks tää nyt se, mitä me tavoitellaan? Mä oon niinku tosi hämmentynyt. Herkkä nahkane, että sä et kestä yhtä pientä vitsiä. Ja panosten nostaminen saattaa myös näyttää siltä, että hei, jos sä oot ihastunut muuhun, niin sä voit kyllä sanoa suoraan, ei sun tarvi kiustella. Tai, ei sä lähde Oh god, tää on niinku Kring Machine. Opettaa tällaisia valmiita juttuja. Okei, me arvostellaan nää. Että sulla on itsevarmuutta, sä et ole niin herkkä nahkane, että sä et kestä yhtä pientä vitsiä. Ja panosten nostaminen saattaa myös näyttää siltä, että hei, jos sä oot ihastunut muuhun, niin sä voit kyllä sanoa suoraan, ei sun tarvi kiustella. Gotta say, jos mä olisin nainen, niin tässä kohtaa mä lähtisin kyllä pois. Mä ajattelisin, että se on tosi epävarma itsestään. Etenkin toi hermostunut nauru tuohon loppuun vielä. Ai hyvänen aika. Okei, seuraava. Tai, ei sä lähde tolle linjalle. No, rakkaudesta se hevoninkin potkii. Tai mitä Ai. Sori, mun on pakko katsoa tää. Tahansa. Äänensävy, itsevarmuus, kehonkin. Okei, no oli siinä luoja vitun kiitos. Hei kulta. Moi. No? Mitä? Mikä meno? En mä tiedä. Sut laitaan kohta levyksi, miltä tuntuu. Mitä se oskunopperi nyt, mitä? Haluutsä antaa nyt toisinnan mulle, että mitä tapahtuu? No, se on, kun pitää mut levyksi. Sen takia, kun sä et halua mennä sen keikalle. Niin, siis se on jonkun sen katsojan kyydysvissin tällä hetkellä jossain ajelmassa ympäri Turkuun. Ja joku muija kuulemma chigaili sitä, koska kaikki muijat haluaa sitä niin paljon. Ja sit mä kommentoin vaan, että ei kyllä. Ja sit se oli silloin, että no vittu, onks vittu ihmekkäin, kun sä oot joku vittu Olli Bärin vittu tyttöystävä vittu. Mitä vittu sä täällä vittu huutelet? Ja sit se rupes puhua jostain livekeikasta. Ja sanoi, että livekeikat on ihan eri kuin studio ja bla bla bla, että pitäisikö mitään livekeikka. Ja mä sanoin, että mulle pitäis kyllä maksaa, että tulisin katsoa sun livekeikkaa, ja se rupasi uhkailemaan mua. Mitä se toisaalta odottaa? Pitäisikö mennä koputtelemaan opperoskuovelle?
selittäisi SS88, että missä se Emilia asukaa. Se voisi olla, vois olla semmoinen ihan hauska pikku illan projekti. Sen sijaan, että menee salille, meneekin käymään Oskun ovella. Ei se Oskun ovi ole, Emilian ovella. Mä meinasin, mä olisin alkanut trollaamassa sen chatissa, mä olisin voinut sanoa sille, että tulee käymään runostuopilla, että jos se on kova, niin tulee runostuopilla, että vetää mut levyksi. Voisi olla kova. Mutta en mä tiedä, onko mä tarpeeksi omistautunut sillä ajatuksella, että mä olisin trollaamassa. Niin, et välttämättä. Oliko se kännissä jo? Ei se kai hirveän kännissä ole. Okay. Se jonkun leijona mikserin vissiin juonut. Okay. Ja pari jotain kussuja. Ei ainakaan vielä vaikuta siltä, että se on hirveän kännissä. Minttu-levyksi, eli Opper haluaa Mintun sen levylle. Ammuu. Meneekö Minttu fiittaa Oskun levylle? Se olisiko kova. Onko Suomeen tuolla samanlainen rap-beef kuin Amerikoissa? Minttu versus Opperin Oskunen. Olisiko, Minttu voisi tehdä Opper-Oskusta diss-trackin. Se olisiko kova. Milloin Minttu cheffaa Opperin nimenomaan? Onko humanisti viikinkin mestoilla? Kerto mulle, että tänne piti tulla urputtaa. Urputtaa mistä? Mä en tiedä, mistä sun pitää urputtaa. Niin, en mä tiedä, vittu kuusuttanut vittu screen esiin, kun se alkoi urputtaa. Niin, no hyvässä lykyssä jollain. Hyvässä lykyssä. Tässä voidaan pyytää sitä tyyppiä, joka hakkeroi Helsingin kaupungin, että voiko hakkeroida Opper-Oskun TikTokin. Ihan vaan sen takia, että me halutaan semmoinen pieni klippi sen menneestä live-tallenteesta. Sano vaan, että ette uskalla tulla liveen. Laittoi eli TikTokissa, että ette uskalla tulla Ollin liveen huomenna. En tiedä miksi. Okei, Pinokkio, voit sä kertoa mulle, kuka sä oot? Niin kuin, tiedänkö mä sut jostain? Tai pitäisikö mun tietää? Tai niin kuin kuka sä olet? Mikä sä olet? Nää on jotain kovia jätkiä. Hui! Ei taas Pinokkio. Kuka on Pinokkio? Pitäisikö mun tietää, kuka Pinokkio on? Kuulostaa tutulta. Se on se real boy! I'm a real boy! Se on Pinokkio. Se tekisi kuulostaa tutulta. Se on se tyyppi, jonka nenä kasvaa, kun se valehtelee, tiiäks? Pinokkio on aiemminkin täällä riehunut. Okei, niin mut minkä takia Pinokkio uskalsi tulla tänne nyt, tai minkä takia piti uskaltaa tulla. Pinokkio on nimetön sankari. Minttu aina käy kattelee tilaajien statsei, miten ne on käyttäytynyt mun kanavalla. Pinokkio on Jerryn ison fani, joka tukee ihmiskaupan uhreja. Mitä? No en tiedä, miksi humanisti viikinki halusi meidät tänne. Ketkä teidät? Yksi Pinokkio täältä vaan löytyy. Pinokkio on ainakin yksi K-tilaajaspesiaalissa kommentoinut. Jos puhutte lihapuudesta, niin Ollilla on kotikenttä etu. On kommentoinut tämän kaksi kertaa. Sitten se on sanonut ihan samaa, mitä sanotte, mutta Jerryn katsojat ovat älykkäitä ja hyvässä kunnossa. Ja sitten Ollin katsojat ovat vain yksinäisiä ja surullisia ihmisiä, jotka itkevät kaikesta, kuten tästä mun kommentista. Kuinka moni on itkenyt siitä kommentista? En osaa sanoa. Mä en edes ole huomannut tuota. Milloin tuo on tullut? Yksi kotilaisuusia. Okei. Okay. Leikkasin, että kukaan teistä ei olisi saavuttanut elämässään yhtään mitään järkevää. No niin, en mä tiedä, mikä on se järkevä, mitä ihmisten olisi pitänyt saavuttaa. Minä lentävä hollantilainen, okei. Okay. Pinokkio on semmoinen, kun se valehtelee, niin dikki kasvaa. Teillä oli varmaan jotakin sanottavaa silloin, joka pitäisi täällä varmaan ilmaista. Pinokkion ensimmäinen kommentti kanavalla on, että milloin ajattelet lopettaa itkemisen ja aloittaa tekemään tämän elämälläsi. Yleisesti kaikesta sun toiminnasta. Mut yleisesti, okei, Pinokkio, haluatko tulla juttelemaan mun kanssa? Haluatko tulla juttelemaan striimiin? Voisin ottaa sut vieraaksi. Itket järjestyksen valvojalle siitä, että se yrittää kehittää ihmisten elämää ja samaan aikaan pidät papeaa työttömänä, jos saat TikTokissa. Omaperäisyyspisteitä mä en pysty antamaan, mutta muuten hyvä. Mutta tuutko sä Pinokkio juttelemaan munkaan? Sulla olisi varmaan niin sanotusti paljon sanottavaa, ainakin noiden sun menneiden kommenttien perusteella.
ainakin vaikuttaa se toissanottavaa. Et ole tervetullut. Minunkin ollaan yksi jäähy. Yksi jäähy takana. Okei, okay. Mistähänkö sekin jäähy on tullut? Pinokkio! Pinokkio juttelee. Kyllä, Pinokkio juttelemaan. Vähän niin kuin eräs sirpa. Olisi mielenkiintoista kuunnella ajatuksiasi, Pinokkio. Kyllä, kyllä. Me ollaan kaikki kiinnostuneita kuulemaan Pinokkion ajatukset. Au! Pinokkio oli silloin aika riehuvainen, kun Jerro oli sun livessä. Aa, no sit se on ihme, että mä en ole huomannut, koska... Mä oon nimenomaan jutellut nimenomaan oikean ihmisen kanssa. Eikö Pinokkio osaa tehdä itsenäisiä päätöksiä vai miksi se kyselee viikingin perään, että saako jo lähteä? Niin tiedä. Taas Pinokkio lähtee jo. En mä usko, että se lähtee. Mä luulen, että se seuraa hiljaisena. Se on hyvin tyypillistä. Hyvin tyypillistä. Mutta ehkä me jatketaan video loppuun. Me ollaan loppusuoralla. Eli nämä asioita, millä on väliä. Mä en halua, että sä opit mitään laineja ja mene tänne, right? Niin kuin ollaan... Sä just opetit laineja. Puhuttu, vaan että sä... Mutta miksi humanistiviikikki ei ole täällä, kun halusi minulta lentävän hollantilaisen tänne? En tiedä Pinokkio, tuut sä juttelemaan mun kanssa? Määrät sen essenssin ja teet siitä sun oma. Ala toteuttaa tätä omalla tavallasi. Yeah. Ja sit vika toimii lähinnä tilanteissa, missä teillä on jo jonkin sortin suhde. Teillä on parisuhde tai te olette jo jakanut intiimiyttä, te olette, niin kuin, te olette jo läheisiä ja niin kuin, vähintään fyysisesti läheisiä. Niin sit voi olla myös ok esimerkiksi, jos nainen kommentaa sua, että tuu tänne tai me istu tohon tai whatever, jotain, kommentaa sua. Miksi nainen kommentaa sua istumaan johonkin? Ja se, että sanoo, tuu tänne, ei välttämättä ole käsky, vaikka se on käskymuotoisesti ilmaistu. Niin kuin jos me ajatellaan tekstinä kirjoitettu, tule tänne, se kuulostaa käskyltä. Mutta jos sanoo, tule tänne, niin se ei ole käsky. Mä niin kuin, mulla on ikinä nainen, joka on sanonut mulle, että istu tohon, tuu tänne. Mitä vittua? Miten voi tulla tää mun kaveri tulee? Mikä kaveri? Mä kysyn sua. Niin kun mä voin ottaa sut juttelemaan mun kanssa jossain, missä voi jutella, kuten vaikka Instagramissa tai Discordissa. No on ne yleiset väylät, mitä me käytetään. Niin mikä... Mitäs täällä katsotaan, mitä testejä naiset tekee? Naiset tekee paskatestejä, se me ollaan opittu. Hauskaa, ei tuo fyysisyyttä ja lisää polariteettia, you know, lisää jännitettä teidän suhteeseen. Todennäköisesti olet vahvempi kuin sun nainen. Nosta sun nainen ilmaa, piiskaa sitä pepulle ja sanot älä komennamaan. TMS. Älkää ottako tota pois kontekstista. Toi vaatii nuanssia ja nimenomaan niin kuin jo tutussa suhteessa, missä tommonen on niin kuin sen kontekstissa ok ja sallittua. Mulla meni ohi. Piiskaa sitä pepulle ja sanot älä komennamaan. TMS. Älkää ottako tota pois kontekstista. Toi vaatii nuanssia ja nimenomaan... Niin... Älkää ottako tota ulos kontekstista. Jääpä pelkää klippailua jo tässä kohtaa. Niin kuin oikeasti... Niin kuin tämä nyt ei ole se, että mä sheimaan tilaa ja määrää, vaan niin kuin se, että sun jäbällä on reilu 100 tilaajaa ja nyt jo pelkää klippailua. Niin kuin, tai oot sä jäbä, miten paljon sä tulet pelkäämään klippailua jossa, tulevaisuudessa, jos sä pelkäät sitä jo nyt. Mitä kasteja? Kastiyhteiskunta on jo mennyt. Miksi velivoima on näin epävakuuttava? En nyt oikein ymmärrä, mitä tapahtuu. Humanistiviikinkin sanoi eilen, että tuu Olli liveen huomenna, ei muuta. Mä en tiedä, mitä humanistiviikinkin on ajatellut. Minä en ole hän, minä olen Olli. Mä vaan, tuossa vaimo kävi läpi sun minun kanavalle julkaisemia kommentteja, kuten varmaan kuulit, se tapahtui tässä juuri äsken. Ja niiden perusteella vaikuttaa siltä, että sulla on mulle tosi paljon sanottavaa, paljon hyvin kaikkea kriittistä. Niin mä sen takia kysyn, että haluatko sä tulla juttelemaan mun kanssa. Kysyn sen takia, että haluatko sä tulla juttelemaan mun kanssa. Sulla on niin paljon kritiikkiä, niin paljon sanottavaa, niin mä haluaisin tarjota sulle nyt mahdollisuuden. Haluatko tulla juttelemaan minun kanssa? Ei sen kummempaa. Niin kuin jo tutussa suhteessa, missä tuommoinen on niin kuin,
sen kontekstin sisällä ok ja sallittua. Obviously sanomattakin selvää, että noin ei tehdä jollekin randomille. Ellei sulla ole ihan sikahyvä tilannetaju ja sä uskallat ottaa riskin ja... Ei, älkää ikinä ottako riskiä, että läimätätte tuntematonta naista perseelle. Tää on tosi huono vinkki. Älkää ikinä ottako sitä riskiä. Älkää ikinä ottako sitä riskiä. Älkää ikinä! Niin hyvää tilannetajua ei voi olla, että sä voit olla sata varma siitä, että tämä on okei. Älkää ikinä ottako tätä riskiä. Se on silloin niin sanottua seksuaalista ahdistelua. Ei niinku, älkää ikinä ottako sitä riskiä. Tuntematonta naista et läimäytä perseelle, jos sä koet, että sun tilannetaju on tosi hyvä. Ei, niin hyvää tilannetaju ei ole. Älä tee sitä koskaan. Teillä on jo tosi tulista flirttailua, niin I don't know, ehkä se voi olla ok, mutta 100% ei kaikissa tilanteissa. Ei koskaan, ei tuntematon, ei koskaan. Tilanteisiin, jossa nainen asettaa jonkun NS-ansan, tarjoutuu... Paska-ansa. Maksaa omat ruuat tai TMS, mitä se nyt sitten saattaisikaan olla? Tässä on mun paska-ansa naiselle. Jos nainen alkaa valittaa siitä, että se joutuu maksamaan sen oman ruuan, niin sit mä en ole enää tekemisissä sen kanssa. Siinä on mun paskaansa naiselle, koska mä kunnioitan itteen ja aikuinen ihminen voi ostaa vittu omat ruokansa. Käsittämätöntä. Minä asian milfuntee ollaan pelaamassa Foodista right now, kuunnellaan tätä samalla, eli et halua tulla juttelemaan, asia selvä. Mä minkä takia se oli niin vaikeaa vastata. Mä tarttin vaan sen, että juu, en ole tulossa. Ehkä sä oot ekolla treffeillä kävelyllä ja te kävelet jonkun talon ohi ja se nainen sanoo, että mun kaveri Tommi asuu tossa, soitetaanko sille? You know, jos sä oot tosi naiskai, sä oot treffeillä, sä oot kiinnostunut romanttisessa mielessä tästä naisesta, niin abilisä et halua Tommia siihen mukaan hengaa. Mä nyt vaan keksin skenaarion, missä nainen saattaa testata, onko sulla oma tahto, onko sulla selkärankaa, uskallat sanoa, mitä sä mietit, right? Jos sä oot väsykkä, niin sä sanot, joo, soita vaan Tommille, mut sit sä oikeesti... Eikä sen naisella onkin mielessä kolmen kimppa. Niinku, mistä sä tiedät? Abisliit haluut Tommi paikalle. Tultiin tänne humanistiviikingin takia. Vielä kerran, kun sanot humanistiviikinki, niin mä estän sut. Okei? Okay? Vielä kerran, kun sanot, niin mä estän sut. Okei? Okay? Right. Niin älä pidä sun arvoit kiinni. Right. Pidä sun arvomaailmasta kiinni. Olisi sit se, että hei, mä... Sori, ollaan urheilemassa keittämässä itseämme, kun te syötte sipsiä sohvalla. Sori. Okei. Okay. Nyt mä oon vakuuttunut siitä, että sä et vaan uskalla tulla juttelemaan. Tämä on nimenomaan tätä samaa, mitä sä oot kommentoinut mun kanavalle aikaisemminkin. Mä tiedän, mä aistin sen, että sä olet makaamassa sohvalla yksin syömässä sipsiä juuri nyt. Mä aistin sen. Tai en mä tiedä, kaverin kanssa makaamassa sohvalla syömässä sipsiä, mä aistin sen. Mä aistin sen. Niin kuin jos saisit oikeasti pelaamassa jalkapalloa, niin sä varmaan keskittyisit jalkapalloon, etkä kommentoisi jatkuvasti. Onko se todellista itsensä kehittämistä, jos sä koko ajan keskeytät jalkapallon pelaamisen kommentoimalla mun chattiin? Sä oot tullut mun chattiin, kun sä oot pelaamassa jalkapalloa, vaan sen takia, että Jarkko on sanonut, että me Ollin liveen jostain syystä, mitä minä en ymmärrä, minkä takia. Niin kuin toi kuulosta kovin tehokkaalta urheilulta. Oletko sinä itse asiassa urheilullinen sittenkään? Oletko sinä sittenkään kehittänyt itseäsi koskaan? Oletko sinä sittenkin... niin sanottu kotihiiri. Laitan perinteisiä. Add Snapissa voin lähettää kuvan. Joo, en addä sua Snapissa. Haluatko tulla Pinokkio mun kanssa juttelemaan sit vaikka, en mä tiedä, ylihuomenna, kun sä et oo pelaamassa jalkapalloa? Musta tuntuu, että sulta ei kannata ottaa urheiluvinkkejä. No siinä sä oot väärässä. Jos sä oot sitä mieltä, että mun urheiluvinkki oli huono, et keskity jalkapallon pelaamiseen, äläkä jatkuvasti chat. Pelatessa jalkapalloa, niin selvästi sä tarttet multa urheiluvinkkejä. Selvästi tarvit. Tänään tein chili-kanapastaa. Pinokkio, tuut sä juttelemaan mun kanssa lauantaina? Voitko vastata? Arvoja. Mä oon perinteinen herrasmies treffel, mä tarjoan. Piste. Tai et, ei, Tommi, ei tuu tänne. Right? Niin kuin pidä se. Älä taivu... Ei sun tarvi yliajatella, että on niinku, että okei, tää nainen nyt sanoo jotain tai ehdottaa... On pelireissulla. Tuut sä juttelemaan mun kanssa maanantaina, Pinokkio? Tuut sä juttelemaan mun kanssa maanantaina?
jotain, että onko tämä nyt testi vai ei. Jos sä vaan pidät sun integriteetistä kiinni, eli että sun sanat ja teot on linjassa sun arvojen kanssa ja sun tunteiden kanssa, ja sä toimit linjakkaasti, niin sitten mitään tämmöistä ei tule ikin tapahtuu, right? Älä taivu väärästä paikkaa, koska sä et uskalla sanoa sun totuutta, niin sitten sulla ei tule ole mitään ongelmat kanssa. Eli tässä paskatestiaihe pähkinänkuoressa. Naiset kaipaa kunnioittaa sua, ne kaipaa kokea turvaa sunkaan, ja jos ne voi kävellä sun yli, jos sä et pidä niinku sun rajoista huolta, he ei voi kokea kunnioitusta tai turvaa sunkaan, joten he testaa, ja toivottavasti näillä työkaluilla, mitä äsken käytiin läpi, jatkossa sä tulet pääsee näistä testeistä läpi. Eli tosi... Ei, näillä ohjeilla mä en pääse testeistä läpi. Näillä ohjeilla mä vaan sanon naiselle, joka kusipää, että onnea metsästykseen. Sä et ois opettanut mitään muuta kuin miehiä olemaan 100% kunnioittamatta itseään ja omia rajojaan. Sä et opettanut tässä mitään muuta. Pinokkio, tuut sä maanantaina juttelemaan mun kanssa? Pinokkio, tuut sä maanantaina juttelemaan mun kanssa? Pinokkio on 17-vuotias, ai kauheata, en mä ehkä sittenkään viitti jutella senkaan. On alkaa olla sen verran nuori kaveri, että ehkä ei sittenkään. Tosiaan mun nimi on Miiska van Rentrichem, Velivoiman perustaja, ja mun missio on... Mistä jutellaan? Mä ajattelin, että sä oot antaa ne sun kritiikit, mitä sä haluat kovasti antaa. Ne samat, mitä sä oot antanut monta kertaa. Saisit antaa mulle niinku ihan oikeesti. Ei mulla olisi paljon annettavaa. No se on totta, se on huomattu. Paljon annettavaa ei kyllä ole. Sen huomaa sun hyvin toistuvista, mutta silti jatkuvista kommenteista. Auttaa miehiä, eheyttää oman suhde maskuliinisuuteen, muihin miehiin ja Sä oot opettanut tässä mitään maskuliinista. Sä opetit tässä vaan ainoastaan, miten nainen kävelee miehen yli. Ja kuinka sallia se. Se on se, mitä sä opetit. Tässä ei ollut mitään maskuliinista. Steroida dynamiikkoja naisten kanssa. Jos sä oot jumissa näiden aiheiden kanssa, tää setti resonoi sulle, niin tuolla biossa, tuolla tekstissä... Mistä on antanut kritiikkiä? No voi... Niin kuin kuulossa vikaa. Mä just käytiin läpi sun kommentit mun kanavalla. Minttu tossa luki niitä just äsken ääneen. Just äsken luki niitä tossa ääneen. Etkö sä muista? Hyvä ihminen, nuori poika. 17-vuotias, etkö muka muista? On linkki, jossa voit bukkaa ilmaisen 15 minuutin puhelun mun kanssa. Sanoit, että on antanut kritiikki, mutta että mistä Minttu luki ne just äsken ääneen, my guy. Käsittämätöntä. Ei sido sua mihinkään. Jos sä koet, että tarvitset näissä asioissa apua, niin voi ottaa pikku tutustumissparripuhelu ja katsoa, että pystyykö mä auttaa sua sun tilanteessa. Jos tästä oli sulle arvoa, niin tilaa tää kanava, se auttaa meitä suuresti ja pystyy jatkossakin tarjoamaan... Velivoima, tuu sparraamaan mun kanssa striimiin. Mulla on paljon kysyttävää sulta. Mikä on paskatesti? Minkä takia naiset testaa miehen? Miten voit pitää huolta, että et enää ikinä feilaa näitä testejä, menetä naisten kunnioitusta tai luottamusta? Tämä video vastaa kaikki näihin kysymyksiin. Ei vastannut. Veli voi, mä tuun juttelemaan mun kanssa. Kiinnostaa jutella sun kanssa. Olli, annaks hyviä urheiluvinkkejä? Kyllä, ehdottomasti. Pitäisikö ottaa sparripuhelu? Antaa palaa. Noin vain. On kuulossa vika, entsit. Kuka tää Lauris on? Niin tullaan paremmaksi futikses. Mitä? Miten voi parantaa 30 metrin kennojuoksuaikaa, joka oli kuukausi sitten 4,10 sekuntia? En mä tiedä. Varmaan juoksemalla lisää. Onko velivoima paikalla? Velivoima ei ikävä kyllä paikalla. Siis velin, ei Villen. Mitä? Tuon Villenkaan voi buukkaa ilmaisen puhelun, niin, ilmainen puhelu. Onko me buukkaa ilmaisen puhelun striimiin sen kanssa? Olisikohan se mahdollista? Niin kuin salakuunteluahan se olisi. Äsken sanoit, että sulla on paljon annettava urheiluvinkeissä. Joo, mutta juoksu ei ole jotain semmoista, mikä on mulle kovin tuttu aihe. Niin kuin mun niin sanottu ekspertiisi ei liity siihen, että miten kehität kennojuoksua. Mulla ei ole mitään haju, mitä kennojuoksu on. Paljon annettavaa. Mulla on paljon annettavaa sinulle, joka et ymmärrä sitä, että jalkapalloa pelatessa ei kannata keskittyä chattaamaan. Sinulle mulla on siinä paljon annettavaa.
Vinkkejähän voi antaa muustakin kuin tuosta. Urheilijana varmaan tiedät, että juoksun lisäksi muutakin urheilua, kyllä se varmaan tietää. Täysiä juostaan 30 metriä, eli niin kuin se on lyhyt sprintti. Juoksukunto paranee juoksemalla ei mitenkään muuta. Mä veikkaisin, että niin kuin räjähtävyyttä treenaamalla varmaan olisi, räjähtävyyden treenaamisella olisi varmaan muutakin hyötyä. Että kyllä itsestään on hyvä, itseensä on hyvä laittaa hyvään kuntoon. Laittaa lihaksistot hermotuskuntoon ennen kaikkea. On niin kuin räjähtävyyttä treenaamalla. Mä veikkaan, että olympianostot saattaisi olla jotain, mikä auttaisi. Minkä lisäksi tietty juokseminen itsessään. Juoksukunto paranee juoksemalla ei mitenkään muuta. Silleen, niin kuin jos me ajatellaan niin kuin lenkillä käymistä, niin toki. Mutta jos me puhutaan 30 metrin sprintistä, niin siinä pystyy tämä kyllä kaikki muutakin. Kyllä sä voit muutakin, sä voit helliä sun kroppaa muullakin treenillä, jos sä haluat juosta pidempää matkaa tehokkaammin. Lihaskunnosta huolenpitäminen on ehdottoman hyvä. Voidaan jutella privaatisti ilman striimiä. Ei Pinokkio, ei mulla ole kiinnostusta jutella sunkaan privaatisti. Sulle ei ole ollut mitään kunnioitusta esittää, että sä oot millään tapaa kunnioittava. Mulla ei ole mitään syytä olettaa, että sun kanssa juttelemisessa oikeasti on mitään järkeä. Joten jos sä haluat tulla juttelemaan, niin sä tulet juttelemaan mun kanssa striimiin. Muuten mulla ei ole kiinnostusta käydä sun kanssa keskustelua. Mä en harrasta ihmisten kanssa keskustelua striimien ulkopuolella. Mulla on rajallinen määrä aikaa. Ja mä en todellakaan kuluta mun rajallista määrää aikaa siihen, että mä käyn random nuorten vittupäiden kanssa keskustelua behind the scenes. Miksi mä kuluttaisin mun ajan semmoiseen? Nämä sun koirakatsojat pelottaa. Mikä vitun koirakatsojat? Au. Kesällä kun juoksee, niin magnesium käyttöönä elektrolyytit. No miksei? Eipä sitä haittaa. Olli, miten mieltä oot ashwagandasta? Sen verran, mitä mä tiedän, niin on sillä tutkitusti jotain hyötyä. Vissiin parantaa verenkiertoa potentiaalisesti hapennottokykyä, mutta se mihin mä oon kuullut nimenomaan, että se teho olisi mieskunto, ei niinkään urheilukunto. Mutta hei, en tiedä. Lisäravinteet tuppaa ole yliarvostettu kuitenkin. Mä luulen, että se merkitys on äärimmäisen marginaalinen, jos edes sitä. Mitäköhän sen koulun sanoisi, kun saisi tietää, miten Pinokkio kohtelee ihmisiä netissä? Ne sanoisi, että perus 17V. Missä olit töissä? Että missä mä olen ollut töissä? Asian Milf Hunter ja Pinokkio. 20 tyyliä sanon vaan, että pelaavat futista vaikka oikeasti vaan halailee ja pussailee jossain. Se on ihan mahdollista, mutta niin kuin ymmärretään kanssa, niin kuin, jos me puhutaan siitä, että he ovat tällä hetkellä kehittämässä itseään, niin se on tosi laiskaa kehittämistä, niin kuin ihan tosissaan. Molemmilla on jatkuvasti kyllä puhelinkourassa. Ei kun missä oot töissä, mä olen töissä itselläni. Mä työskentelen itselleni. Mä olen oman työskentelyni pomo. Musta tuntuu, että mun akatemiavalmentajat vaan nauraa, se laittaisi juoksee piip-testi. Nauraa, mille ne naurais? Nyt en ihan ymmärrä. Aivan. Mitäs sitten? Meillä oli eli elätkö tuilla, saatko palkkaa? Mä saan palkkaa, kyllä. Toki mä tukiakin saan. Saan palkkaa. Nostan palkkaa myös. Akatemian valmentaja kuulostaa kivalta. Tälle työttömien NPC-kokoukselle. Okei, miksi ne nauraisi sille työttömien NPC-kokoukselle? Kai sä ymmärrät, että sinä opiskelija, urheilija, oot myös täällä. Se on helppo ajatella, että sinä oot parempi kuin kaikki muut, mutta tosiasia, Pinokki, on, että sinä oot 17 vasta. Sinä oot vielä pienpoika. Sinä oot vielä 17. Mä kysyisin, että mitkä on sun krediitit niin sanotusti olla täällä puhumassa niin sanotusti aikuisten jutuista? sä oot lukiolainen 17V. Minkä takia sä oot puhumassa aikuisten jutuista? Sulla ei ole mitään todellisia aikuisen velvollisuuksia edes tässä kohtaa.
Luuletko sä, että sä oot oikeasti paras mahdollinen kriitikko silleen, että miten aikuiset ihmiset hoitaa niiden elämää? Niin kuin luuletko sä, että täällä on kovin moni, joka ottaa 17-vuotiaasta lukiolaista kovin tosissaan, kun saukoo päätä huonosta kunnosta, urheilutottumuksista ja työttömyydestä? Luuletko, että kovin moni ottaa 17-vuotiaita tosissaan, kun me puhutaan näistä aiheista? No niin, kato humanistiviikinkin, voit sä nyt selittää. Siis onko täällä paikallinen skidit, jotka eilen huuteli TikTokissa videolla, jonka olin postannut Ollin edellisestä Jerry-kritiikistä? Joo, nää sanoo, että sä oot sanonut, että niiden pitää tulla tänne. Mut ne on nyt pelaamassa jalkapalloa, niin ne ei päässyt juttelemaan mun kanssa. Voit sä nyt kertoa, Jarkko, meille, että miksi sä sanoit näille pojille, että niiden pitää tulla tänne? Saadaanko me nyt tietää vihdoin? Aina ketkä hokee tuota työtön shaibaan, niin on itse työttömiä. Joo, paitsi tässä tapauksessa ei. Nämä on lapsia. Nämä on lapsia. Ne ei ole työttömiä, vaikka ne tekisi töitä. Ne ei ole työttömiä. Niiden isi ja äiskä edelleen maksaa niiden elämisen. Että niin. ei ne ole todellisia yhteiskuntakriitikkoja vielä. Ne on lapsia. Jos 17-vuotias ei tee töitä, niin se ei ole työtön. No. 17-vuotias on lukiossa tai amiksessa. Todennäköisesti jommassa kummassa. Oho. Yksi seuraaja lähetti minulle. Onko se Jasmin Jenny vai mikä sen nimi oli? Siihen liittyen, mä lupasin, että me pidetään sitä silmällä. Siihen liittyen lähetti mulle vanhemman, yli 4 kuukauden takaisen missähän se on? Ikävä kyllä, aina välillä mulla on sen verran aktiivista DM:issä, että mun on vaikea löytää. Hetkinen, toi ei ollut se. Onko se toi? Tossa. Seuraa linkkiä. Avataan toi. Jasmin Jennyn vastaus Shane Kohuun.